Perusoikeudet, se valoista suurin meitä johdattaa, on ihmisarvo pyhä ja sen sydämen syke syvä. Ei ketään syrji, ei aseta eri asemaan. Yhdenvertaisina meitä pitää ja antaa kukoistaa. Ei sortoa tai vääryyttä millään muotoa, vaan jokaisen tarina täynnä toivoa. Oikeus elämään, koskemattomuuteen, turva viimeiseen hengenvetoon. Sananvapauteni mulle takaa tässä yhteiskunnassa vapaasti mielipiteeni ilmaista ja jakaa. Et mua vahdi minne menen tai mitä sanon. On oikeus mulla valita, jäädä tai lähteä. Mun koti, mun rauha. Sul ei ole lupaa tulla mun tupaan. Oikeusturvan vahva side. Kuin majakka pimeyden yössä on vapauden työssä. Aamu sarastaa. Askel kohti unelmaa vie. Tiedon aarteet. Avaruus täynnä tähtiä. Oppimisen tie, se tulevaisuuteen vie. Työn on laulu, jokaiselle suotu. Kädet luovat, tarinaa kertoo. Kukin työssään, arvokas ja tärkeä. Lintujen laulu, meren kuiskaus. Yhteinen kotimme, taivas ja maa. Maa kantaa tarinan. Metsät kertovat salaisuuden. Käsissämme luonto. Vastuu on suuri. Mitä meille jää, on tehtävämme suojella.